Vartin rouhasu on podi taitopilven reunalta. Se vie kuulijansa modernin työelämän ytimeen, jossa business, tekki ja raat realiteetit luovat raamit arjen toimintaan. Vartin rouhasussa ei keskustella pelkästään innovaatioista, moderneista työkaluista ja teknologiasta niiden takana, vaan se nostaa estraadille ihmiset, arvot ja kulttuurin, jotka tekevät onnistumisesta mahdollista. Lämpimästi tervetuloa Taitopilven Vartin rouhasuun. Vartilla ei ole tämän kanssa mitään tekemistä, mutta siitä kuulet lisää näissä erinäisissä jaksoissa. Mun nimi on Minna Ruusvuori ja mä oon Taitopilveltä. Ja tällä kertaa studiossa mun kanssa istuu kaksi herraa. Otetaan ensin omat, nyt vaikka vieraat pitäisi aina esitelläkin ensin, mutta Luomala Juha, eli meillä toimarina Taitopilvellä. Kyllä. Moikka. Moi, ensimmäistä kertaa mun kanssa studiossa. No näinpä. Näette mun toisen puolen elämästäni. Ja sitten meillä on Luukan Panu. Mä sanoinkin tuossa, että en mies, joka esittelyä kaipaa, mutta sä olit kauhean humble tämän asian kanssa. Eli jos nyt joku ei Luukan Panua tunne, niin nyt nopeasti googlaamaan, mutta kulttuurikuiskaa ja kulttuurin monitoimimies jo vuosia ja vuosia erinäisistä yhteyksistä. Jo vuosia. Vuosia. Kiva olla täällä. Mutta ehkä tämä vuosia ja vuosia kertoo siitä, että tämän kanssa saa tehdä aina töitä. Tämä kulttuuri on sellainen teema. Joo, ja kulttuuri, jos lähtisi tässä miettimään, niin se vähän vaihtelee, että kuinka paljon siitä puhutaan ja millä nuotilla. Että tällä hetkellä pikkasen jännittää, että pysyykö se vielä niin kuin trendinä ja pinnalla. Että siinä mielessä elämme mielenkiintoisia aikoja. Se on ihan totta. Mä toivon kyllä, että pysyy. Ja tänään me itse asiassa puhutaankin ehkä sellaisesta kulttuurin kulmasta, mistä ehkä vähän vähemmän puhutaan, eli tämmöistä radikaalista avoimuudesta työpaikoilla. Ja tietysti siihen radikaaliavoimuuteen kuuluu paljon asioita, mutta otetaanko ihan semmoinen kierros ensin, että minkälaisia ajatuksia radikaaliavoimuus herättää? Ihan kumpi vaan antaa palaa. No mä voin aloittaa tietysti se meille tuttu terminä ja asiana radikaali tai brutaali tai säälimätön. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta käytännössä mullehan se on niin kuin positiivinen asia, se radikaali avoimuus. Ja jos sä kysyt, että mitä tunteita se herättää, niin positiivisuus on ensimmäinen sana ehdottomasti. Toki tässä matkan varrella varmasti keskustellaan sit, taustoista pikkusen enemmän, niin siellä tulee sitten niitä käännepuoliakin sitten, mutta ehdottomasti positiivinen lähestymistapa siihen. Mites Panu? Siis musta se on hyvä, jos siihen niin kuin avoimuuteen lisätään joku termi eteen, ja etenkin jos se on tuollainen, mun mielestä on niin kuin toimintaa kohti. Se on niin kuin radikaali edellyttää toimintaa. Että mä oon pitkään ollut niin kuin huolissani siitä, että pitkään puhuttiin, että transparency, läpinäkyvyys on hyvä, ja se on mulle niin kuin passiivinen toimenpide. Siis se on hyvä lähtökohta. Se on joku, joka syntyy, kun jotain on Kyllä. tehty. Tai sitten, että me avataan kaikki. Kaikki on avointa, mutta sitten se vaatii kuitenkin taas ihmisen aktiivisuutta. Ja radikaalissa avoimuudessa niin mun mielestä sitä niin kuin haastetaan ja viedään koko ajan eteenpäin. Ja sitten mä toivon, että se radikaali avoimuus synnyttää dialogia. Että se on niin kuin sekin on lähtökohta, mutta että se asettaa jollain tavalla myös, se on niin kuin lupaus. Että se ei ole vaan, että ollaan avoimia, että meidän arvomme on avoimuus ja mitä se sitten tarkoittaa. Että niin kuin arjessa niin pystyy niin kuin tilivelvollistamaan. Toi säälimätön avoimuus on siinä mielessä jännä. Tämä siis säälimätön avoimuus on nimenomaan se, millä me sitä Taitopilvessä kutsutaan. Ja kun mä tulin taloon 1,5 vuotta sitten, niin mun piti vähän niin kuin, ei ollut tavallaan itsestään selvää, että mitä se on, koska sulla voi olla arvoja, jotka ei sitten näy missään. Ja sitten sulla voi olla arvoja, jotka sä huomaat vähän niin kuin sisäänkävellessäsi. Ja Taitopilvellä, niin tämä oli ensimmäisestä aamusta lähtien ja tavallaan se, miten se tuli niin kuin läpi. Ja mä en voi paljastaa, mitä tapahtui ensimmäisenä aamuna, koska sitten kun meille tulee uusia työntekijöitä tai osakkaita niin kuin osaksi Taitopilven tarinaa, niin he tietää, mitä tapahtuu. Mutta sanotaan, että se on joku sellainen niin kuin alkuräjähdys, jossa tuodaan tosi läpinäkyväksi se. No pakkohan meillä on se paljastaa tässä, mitä siellä tapahtuu. Tässä voit paljastaa, anna mennä. Tämä kuulostaa mielenkiintoiselta. Pitää pikkasen rumpujen pärinä. Kerrotaanko se hetken päästä vai? No kerrotaan hetken päästä, kun mennään siihen, että mitä avoimuus tarkoittaa yrityksissä. Mutta sanotaan näin, että silloin tuli niin kuin selväksi se, että hei,
tämä tosiaan tämä jengi niin kuin elää tätä. Yeah. Että tämä ei ole mitään sellaista niin kuin päälle liimattua, mutta sen mä oon huomannut, että se aiheuttaa myös, kun mä kerron siitä yleensä asiakkaille, sidosryhmille, niin semmoisen pienen pysähdyksen. Se aiheuttaa jopa vähän pelkoa, että mitäs teillä siellä oikein niin kuin tapahtuu. Ja sitten saa niin kuin hyvän tarinan. Joo. Mutta jos me hypätään siihen, ja Juha, saat vielä hetken pidätellä että mitä silloin aamulla tapahtui, niin miten sä, Panu, kun sä oot nähnyt ihan valtavan määrän organisaatioita Suomessa, niin mitä avoimuus ylipäätään yrityskulttuurissa niin kuin tyypillisesti tarkoittaa? Tämä oli hauska, kun mä mietin tuota radikaaliavoimuutta vielä, niin monelle suomalaiselle yritykselle radikaaliavoimuus tarkoittaa sitä, että kerrotaan yhtään mitään. Tai avataan palkat. Että me voidaan suomalaisessa maailmassa me määritetään avoimuus ja radikaaliavoimuus varmaan toiseen maailmaan nähden eri tavalla. Mutta siis kyllä avoimuus on päätynyt aika monen organisaation arvoihin, että sille on nähty se arvo. Mä ymmärrän, miksi sille nähdään se arvo, koska kyllähän tämmöisessä tilanteessa, joissa me halutaan saada ihmiset kokemaan jonkinnäköistä omistajuutta, niin mun mielestä se avoimuus on sen omistajuuden kokemuksen. Ja nyt mä en puhu siis osakeomistajuudesta, vaan siis, että jollain tavalla mä koen osallisuutta tähän organisaatioon, sitoutumista organisaatioon, jotain muuta. Niin ilman sitä avoimuutta, niin eihän sitä omistajuutta tapahdu. Et jos sä koet, että sä et tiedä kaikkea, niin miten sä haluat ottaa sitten sen askeleen kohti sitä omistajuutta. Mutta suomalaisissa organisaatioissa iloksemme, se on päätynyt arvoihin, mutta et millä tavalla se sitten aidosti päätyy siihen niin kuin tekemiseen ja olemiseen, niihin rakenteisiin ja sitten siihen niin kuin sen työntekijän kokemukseen, niin siinä on aika isoja eroja. Ja musta me voitaisiin tehdä hirveän paljon enemmän duunia siinä. Kyllä. Et jos niin me nähdään se tosiaan, mä puhuin äsken, että se läpinäkyvyys on hyvä tavoite, se on hyvä, mutta että avoimuuteen liittyy niitä aktiivisia tekoja. Mutta suurin haaste, mikä mun mielestä siinä avoimuuden teoissa suomalaisissa organisaatioissa on, että me ei välttämättä aina mietitä sitä siitä näkökulmasta, että mikä on niille kuulijoille relevanttia, mitä ne haluaa kuulla, vaan se teko, mitä me tehdään avoimuuden nimissä, että me kerrotaan sitä, mikä meidän on helppo kertoa, me kerrotaan sitä, mikä meidän mielestä on tärkeää ja merkityksellistä, ja sitten me ihmetellään, että ihmiset ei koe kuulevansa mitään tai muuta. Ja saanko mä kysyä, miten mä kuulen, mitä sä sanot, kun sä puhut avoimuudesta, että se on niin kuin, vähän niin kuin organisaatiorakenteessa ylhäältä alaspäin tulevaa. Hyvin vahvasti. Kyllä. Hyvin vahvasti. Ja sitten kun jotenkin peräänkuuluttaisi sitä, että kun se olisikin sen koko organisaation juttu. Ja nyt mä heitän Juhalle pallon, koska tämä on se, missä ehkä mulla se alkuräjähdys tuli. Että mitä se on, kun se ei tulekaan mistään ylhäältä, vaan se on ikään kuin semmoinen, se on vähän semmoinen niin kuin liemivissä vellotaan. Tietyllä tavalla. Kuulostaa ihan hirveältä, mutta saatte kiinni siitä, että se niin kuin ympäröi meitä, vähän niin kuin sä olisit uimarannalla vedessä. Että sä olet ikään kuin osana sitä. Joo. No kerro. Niin, tämän avoimuuden osalta ehkä se täytyy taustata sen verran, että meillä taitopilvellä kuitenkin siihen radikaalin tai säälimättömän avoimuuteen kuuluu sitten pari muutakin asiaa sillä taustalla. Eli puhuit omistajuudesta. No meillä nyt sattuu olemaan sille, että me tarjotaan aina kaikille meidän työntekijöille omistajuutta, myös ihan osakeyhtiön omistajuutta. Ihan oikeita omistajuutta. Ja meillä on käytännössä yhtä lukuun ottamatta tällä hetkellä kaikki omistajia. Ja sitten siellä toinen on tämä jaettu johtajuus, joka on niin kuin terminä toisaalta tuttu ja sitten sitä vähän käsitellään eri yhtiössä eri tavalla, että no mitä se jaettu johtajuus. No meillä se tarkoittaa sitä, että meillä ei ole johtoryhmää ja kaikki johtaa itseään ja toisiaan ja on tietyt rutiinit totta kai, millä me saadaan niin kuin firma pyörimään, mutta se yhteisomistajuus ja jaettu johtajuus täytyy ekana niin kuin paaluttaa sinne taustalle, jotta päästään sitten siihen avoimuuteen. Ja käytännössä ihan arkipäivän tasolla me lähdetään siitä, että jotta se avoimuus saadaan synnytettyä, niin me rakennetaan sinne taustalle sitä turvallisuuden tunnetta, että jokainen, joka meillä on töissä, niin pystyy ilmaisemaan itseään, sanomaan, mitä on asioista mieltä ja myös vaikuttamaan asioihin. No niin, silloin kun tämä on sillä taustalla kunnossa, niin silloinhan me pystytään taas menemään siihen, että arkipäivässä
se avoimuus, se on sitä liemessä olemista, että keitossa olemista, että me pystytään tavallaan sekä vuoropuhelussa olemaan avoimia, että myös sitten asioissa, mitä me käydään läpi, niin olemaan avoimia. Jätän sen herkkupähkinä vielä vähän myöhäisempään. No niin, ja mä tartun tähän, koska varmaan joku saattaa kuulija miettiä, että no, että miten se nyt sitten onnistuu. Niin mä kerron esimerkin. Mä laitoin sellaisen kyselyn meillä, kun mä oon ensimmäinen, onhan meillä kauppaa siis tehty, en mä näin sano, mutta mä tulin nimenomaan meille rakentamaan myyntiä ja markkinointia semmoisena ihan niin kuin aktiivisena organismina sinne organisaatioon. Ja sehän tietysti muuttaa aika paljon sitä niin kuin tämmöisen ICT-organisaation ehkä kellotaajuutta tai tuo sinne semmoisen kellotaajuuden mukaan, mikä ei ole ehkä niin tyypillistä siinä sellaisessa kehittäjän arjessa. Ja kun mä olin jonkun aikaa ollut, niin mä kysyin, että minkälaisia niin kuin ajatuksia, että missä on onnistuttu ja mikä ei ole toiminut niin hyvin. Ja mä sain ihan siis hurmaavia vastauksia, mutta mun mielestä yksi parhaista oli, että sun niin kuin vauhti on niin kova, että voidaanko keksiä tämmöinen turvasana, että hän voi sen niin kuin nostaa esiin siinä vaiheessa, kun hänestä tuntuu niin kuin ahdistavalta sen vauhdin takia. Ja mun piti sitä ihan niin kuin tosi pitkään pureskella, että ok, että näin niin kuin hän ajattelee, se ei tullut niin kuin millään tavalla, ja olisi voinut tulla negatiivisesti, ei siinäkään mitään, mutta se tuli niin kuin todella hyvistä tarkoitusperistä. Ja sitten mä niin kuin hänen kanssaan jossain vaiheessa juttelin ja sanoin, että tiedätkö mitä, että se toimii myös toiseen suuntaan. Että sun kellotaajuus on taas semmoinen, että mä joudun istumaan käsieni päällä. Että se turvasana toimii tosi hyvin, koska me voidaan molemmat niin kuin huutaa se. Ja se on siis sellaista keskustelua, mitä on tosi vaikea ollut koskaan aikaisemmin käydä. Se jollain tavalla vaatii myöskin semmoisen ympäristön, joka antaa luvan, ei ikään kuin tee sellaista olla, että mä en voi sanoa jotain tai niin kuin, joku saattaisi loukkaantua muuta, vaan me ollaan hirveän avoimia myös ottamaan sitä palautetta ja antamaan palautetta säälimättömän avoimesti. Ja se on tosi jännä tunne. Tässä jos lähdetään kehittämään taitopilven kulttuuria tässä julkisesti, niin anna mennä. Toi säälimätön avoimuus, se on niinku, siinä on niinku, musta siinä on niinku, se on kaksiteräinen miekka. Et kun siinä nostetaan se säälimätön on se sana ja kun on sen verran näitä erilaisia IT-organisaatioita nähnyt ja heidän sisäisiä Slack-keskusteluja nähnyt, niin niissä on säälimätöntä avoimuutta, välillä vähän liikaakin. Se, että te olette tarkoituksella, mä oon ihan varma siitä, että olette tarkoituksella valinneet juuri nimenomaan tämän sanotuksen, mutta se vaatii todella niin kuin se on rohkea sana. Se on rohkea sana ja se vaatii niin kuin pureskelua, että se ymmärretään oikein se sääli. Kyllä. Ettei sitä käytetä väärin siihen, ja sitten se psykologinen turvallisuus lähteekin, menee rikki siinä, kun no mä olin nyt säälimätön, mä sanoin, että tämä on ihan täyttä paskaa. Ja kyllä. Sitten sähän sanoit, että no se oli kyllä säälimätöntä palautetta, mutta oliko se niin kuin rakentava, viekö se eteenpäin tämä yhtään mitään? Oikein totta. Niin siinä on tosi niin kuin, se on todella niin kuin hiuksen hieno. Hiuksen hieno taiteilu, mutta mä uskon, että se on niin kuin tarkoituksella vedetty just sinne, että me ollaan rakennettu se kulttuuri, joka on niin turvallinen. Kyllä. Että me uskalletaan antaa sitten niinku, koska säälihän on tietyllä tavalla sairautta, sehän on passiivista. Että niinku sit kun me puhutaan niinku empatiasta, niin se on niinku tämmöinen tunneskaalalla, niinku se on tekoja. Kyllä. Säälihän on semmoista, että mä oon tosi pahoilla, mä säälin sua. Niin silleen, että jos mutta siinä täytyy olla vaan tosi niinku tarkka ja te joudutte kyllä niinku huolella niinku uudet organisaation jäsenet opettamaan siihen, mutta ilmeisesti silloin ekana päivänä tapahtuu heti jotain no, silloin tapahtuu. Silloin pääsee. Joo, ja mä sanon Juha pääset kohta aina, mulla on ihan kysymyskin tähän, mutta mä huomaan, että niitä sanoja on mietitty tosi tarkkaan. Ja se ei ole pelkästään tässä asiassa. Meillä on esimerkiksi itsekkäästi asiakkaan asialla. Samaa konnotaatiota. Se Juha voisi avata, että miten se niin kun on tämä tavallaan se fine line. Joo. Ja toikin on tosi niin kuin
että nämä on tosi mielenkiintoisia, jos on itsekkäästi asiakkaana, koska senkin voi, että no mä olen tässä. Saatko sä sanoa ääneen, että sä oot itsekäs? Nimenomaan. Joo, kyllä ne on säälimättömällä avoimesti. Niin, säälimättömällä avoimesti voi sanoa. Mä sanon tuohon Panun ajatukseen vielä sen verran, että juuri noin, että se on rohkea ja boldi, ja se vaatii sen, että se niin kuin ihmiskäsitys on kunnossa siellä taustalla. Ja se ihmiskäsitys, se, että me nähdään, että jokainen ihminen haluaa toiselle hyvää lähtökohtaisesti. Ja silloin, kun tämä on tavallaan siellä pohjalla kunnossa, ihminen haluaa toiselle ihmiselle hyvää, niin sen päällä on hirveän helppo lähteä rakentamaan. Ja okei, sanana säälimätön tosiaan se on hyvin pitkään keskusteltu ja siitä on pidetty kiinni. On mietitty radikaalia, on mietitty brutaalia ja niin edelleen, mutta kun se on meitä itse. Saanko pysäyttää tähän kohtaan? Anna mennä. Tapahtui jotain kaunista tai sanottiin, että organisaatiolla on ihmiskäsitys. Että ne on niin kuin pysähtyneet sen ympärille, että me mietitään, että mitä mieltä me ollaan, niin kuin, miten me nähdään ihmiset organisaationa. Niin se on niin kuin poikkeuksellista. Ja siis mun maailmassa se on yksi keskeinen yrityskulttuurin niin kuin tukijalka on se organisaation ihmiskäsitys, että sen ympärillä pysähdytään. Mutta se, että organisaatio sanoo, että se on meidän ihmiskäsitys, niin jos se olisi hattu, kuvassakaan hattua. Niin, pitää laittaa siihen heilumaan. Mä nostasin nyt sitä, että wow. Kyllä, joo. Koen samalla tavalla, että se on niin kuin, siinä on onnistuttu sillä tavalla, että siitä on keskusteltu ja se on niin kuin yhteinen ymmärrys, että näin me ajattelemme ihmisyydestä. Mutta mä sanoisin, että arvostan palautetta. Juuri näin. Se oli säälimätöntä. Mutta mä sanoisin, että siihen liittyy semmoinen jännä asia, kun on käynyt aika monta organisaatiota läpi tässä oman uransa aikana. Niin mun mielestä ehkä se johtuu myös siitä, miten ihmisiä on valittu, tai valitseminen on väärä sana, että niin kuin ihminen ja organisaatio ovat löytäneet toisensa. Oikeanlainen ihminen on löytänyt taitopilven organisaation ja päinvastoin, niin siihen on oikeasti käytetty aikaa. Ja mä tiedän, on paljon muita kulttuureita Suomessa, joissa mä kuulen tätä samaa, että käytetään tosi paljon aikaa siihen, että me löydetään oikeasti meidän kulttuuriin sopiva ihminen. Koska se, että se kulttuuri ja sen ihmisen täytyy olla match. Ja sitten se, että se on sillä tavalla valistunutta ajattelua, että just tämä ihmiskäsitys on olemassa, että ihminen tunnistaa sen, miten hän ajattelee toisista ihmisistä ja pystyy sitä keskustelua käymään. Meillähän jo rekrytointivaiheessa, niin ei se ole suinkaan Juha, joka siellä haastattelee. Siellä on joukko ihmisiä ihan sieltä organisaatio eri tehtävistä, keskustellaan tosi syvällisiä. Että se ei ole semmoinen, että no mitä sä oot tehnyt ja suurin onnistuminen, vaan se on niin kuin todella syvällistä keskustelua ja se kestää pari tuntia. Ja siinä mennään niin kuin syviin vesiin. Ja siinä ehkä jo punnitaan sitä, että onko tällä ihmisellä sellainen tapa toimia, että hän pystyy niin kuin tähän liemeen humpsahtamaan. Ja niin kuin mä tuossa ennen nauhoituksia sanoin, että toi kulttuuri vaatii ihmiseltä tosi paljon. Sen verran, mitä nyt taitopilven niin kuin kulttuurin sukeltaa, niin se ei ole ihan jokaiselle. Että kun siellä joutuu ottamaan vastuuta ja joutuu niin kuin tekemään päätöksiä ja joutuu johtamaan. Kyllä. Ei pelkästään itseään, vaan välillä myös niin kuin ympäristöä, niin se vaatii tosi paljon, niin se täytyy niin kuin. Ja toi kuulostaa, niin toihan on semmoinen, että oi upeeta, pääsen tekemään päätöksiä, saan omistajuutta ja olen merkityksellinen, mutta sitten kun se niin kuin todellisuus siinä arjessa iskee, että hei, tämä vaatii multa aika paljon. Kyllä siinä kannattaa käydä aika syväluotaavia keskusteluja ja keskustella vähän muutakin tosiaan kuin näistä. Joo, ja mä palaan oikeastaan siihen takaisin sen kysymykseen, mitä mä sulta kysyin, kun kysyin sitä, että tulkitsenko mä oikein, että kun sä puhut avoimuudesta, niin se valuu niin kuin ylhäältä alaspäin. Niin miten paljon meillä on sellaisia organisaatioita, missä on avoimuutta myös, niin kuin, tai sitä ikään kuin vaalitaan myös sieltä alhaalta ylöspäin, jos me nyt tämmöistä tosi brutaalia, eihän nyt ole mitään alhaalle ja ylhäälle, mutta jos katsotaan niin kuin organisaatiokaavio. Mutta tämä on musta niin kuin siis se iso haaste, että nyt me yritetään puhua, että me ollaan tämmöinen, että kun tämmöiset organisaatiot kuin taitopilvi, niin te olette poikkeuksia. Ja edelleen mä väitän, että kyllä sieltä takana löytyy aina sitten ne valtarakennelmat, vaikka meillä ikään kuin, että me ollaan flätti, niin jossain se valta on, se vaan menee niin.
Ja se, että mitä paremmin se osataan piilotella välillä, niin sitä hienommalta se organisaatio kuulostaa. Mutta lähtökohtaisesti organisaatiot, on se miten tahansa se organisaatiokavio piirretty, niin ylhäällä on jossain, että siellä on ylhäällä ihmisiä ja alhaalla, siellä on vähemmän ihmisiä kuin siellä alhaalla. Niin hyväksytään se tosiaan. 95% organisaatioista tulee aina olemaan tällaisia, piirtää ne se kaavio miten tahansa. Säälimättömän avoimesti toteamme tämän. Joo, tällaisia on. Mä nykyään käytän tämmöistä niin kuin kalvoa, että siinä on se pyramidi ja sanon, että näin se vaan on. Että mun kuuluisi esittää se toisinpäin, inverted pyramid. Mutta siellä on se. Niin nyt se, että täällä ytimessähän, että me saadaan sieltä alhaalta tulemaan. Ja nyt varmaan tähän niin kuin radikaaliin avoimuuteen kuuluu niin kuin syvällä nimenomaan se, että alhaalta uskalletaan antaa sitä palautetta ylöspäin. Alhaalta halutaan kertoa, että mun mielestä maailma näyttää tältä. Alhaalta uskalletaan sanoa, että hei, meidän kilpailijat tekee nyt tommosia asioita, että mites me ollaan. Että sitä ei vaan ikään kuin heitetä sinne ylös, että kyllä ne pitää huolen meistä. Mun ei tarvitse olla kiinnostunut mistään, mun ei tarvitse välittää. Kaikki, mitä tuolta ylhäältä tulee, on aivan mahtavaa ja upeata. Vaan, että siellä rakennetaan nimenomaan semmoisia kulttuureita, joissa me osoitetaan, että me ollaan kiinnostuneet siitä, että mitä mieltä te olette. Ja sehän on niin kuin sit ehkä tällä hetkellä sitä radikaalia avoimuutta, että alhaaltakin saa olla avoin. Ja sitä kuunnellaan. Ja sitten sitä kuunnellaan. Siinähän se iso juttu on. Että kyllä me sanotaan, että joo, meillä on tämmöinen idealinko. Palautepoksi. Mihin sä voit käydä tuuppaamassa mitä vaan, mutta ketään kiinnostaa, että se on paras paikka yleensä piilottaa ruumis, on ne palautelaatikot. että jos organisaatiossa haluaisi tällaista tehdä. Mutta se, että tämä edellyttää sen psykologisen turvallisuuden. Ja nyt niin kuin mun mielestä me ollaan oltu menossa tosi hyvään suuntaan pitkään. Me ollaan menty niin kuin todella hyvään suuntaan, että me ollaan lähdetty puhumaan siitä, että hei, viisaus ei asu siellä ylhäällä ja se suuri johtaja ei olekaan se, joka on siellä kaukana ja on tosi uskottava ja sellainen niin kuin tietää kaiken. Mutta mihin tämä maailma tällä hetkellä ottaa niitä askelia, niin mua pelottaa, että miten noi maailman tapahtumat tulee vaikuttaa meidän niin kuin yrityksiin ja organisaatiokulttuuriin. Tuleeko nyt semmoisen suuren johtajan aika takas, mikä on ihan saatanan pelottava. Joo, siis mehän nähdään se, että taantuma-aikana ollaan jo tultu vähän niin kuin taaksepäin. Kyllä. Ja tietysti nyt haluaisi sulkea silmänsä kaikelta, mitä kuulee, mitä tapahtuu suuressa maailmassa tällä hetkellä. Mutta ei siltä voi niin kuin silmänsä sulkea. Tavallaan aika moni kymmeniä vuosia rakennettu asia lentää romukoppaan. Mutta ehkä juuri sen takia me niin kuin täällä Suomessa voitaisiin nimenomaan pistää nyt niin kuin paukkuja siihen, että me pidettäisiin niistä asioista kiinni, koska meillä on kasvamassa kuitenkin tuolla nuori sukupolvi, joka oikeasti niin kuin kaipaa sitä nimenomaan jaetun johtajuuden mallia. Mutta mä palaan sen verran taaksepäin siinä, mitä sä sanoit äsken sitä, että ollaan valmiita niin kuin ottaa sitä palautetta sieltä niin kuin vastaan ja kuulemaan sitä. Nyt mä haluaisin heittää sen pallon. Kerrotaan, että mitä siellä aamiaisella tapahtuu, koska tämä liittyy tähän. Joo, no siis taustakehys tosiaan se, että sen avoimuuden nimissä niin tietyllä tavalla, kun me halutaan kannustaa siihen, että jokainen niin kuin tuntisi toisensa meillä mahdollisimman hyvin. Et toki tällaisessa niin noin 30 hengen organisaatiossa se on vielä mahdollista, että sä voit periaatteessa niin kuin käydä keskusteluita ja opit tuntumaan, että mitä tämä kaveri harrastaa ja minkälainen hänellä on niin kuin elämäntilanne muuta ja sellaista niin kuin, pintaraapasua siihen niin kuin taustatukseen. No, mutta meillä sitä sitten ajateltiin sillä tavalla, että kun meille tulee uusi työntekijä, että miten se käytännössä saadaan mahdollisimman nopeasti niin kuin siihen syvään päähän, että se oppii pahan kerrasta. Oppii pahan kerrasta, että mitä tämä avoimuus tarkoittaa, mitä tämä säälimätön avoimuus tarkoittaa. No niin, nyt kun se uusi työntekijä aloittaa meillä vaikka torstai-aamuna kello 8, niin meillä on totta kai tervetuloa aamupala siinä. Mutta sen sijaan, että me siinä esitellään itsemme, että hei, mä oon Juha tai moi, mä oon Minna ja niin edelleen, niin me kerrotaankin saman tien salaisuuksia. Eli ei esittäydytä ollenkaan, vaan kerrotaan yksi salaisuus itsestämme, jota kukaan muu ei tiedä. Ja
nyt on käynyt sillä tavalla, että meillä on salaisuudet pikkuhiljaa loppumassa. Ja me on jouduttu... Pitää tehdä uusi. Kyllä, nimenomaan. Siellä kaikenlaisia salaisuuksia on tullut pintaan ja kaikista todellakaan ei pystytä puhumaan. Mutta nyt me on sitten laajennettu tonttia sillä tavalla, että ei tarvitse enää pelkästään salaisuuksia kertoa, vaan siis salaisuuksia itsestä, vaan voi kertoa myös totuuksia toisesta. Okay. No niin, ja sillä tavalla me on laajennettu tätä sillä tavalla, että juttua riittää. Mutta siis pointtihan tässä on se, että mennään suoraan syvään päähän, Joo. ei silleen pintaraapasun, että moi Juha ja sitä ja tätä ja firmassa toimarina ja 25 vuotta työelämää ja diipadaapat. Joo. Se on sitä pintaa. Sitten kun mä kerron salaisuudet, mitä mä oon 20 vuotta sitten tehnyt, yön pimeinä tunteina, kukaan muu ei tiedä sitä. Silloin mä kerron sulle jotakin itsestäni ja sä hiffaat, että hetkinen, ai toi on Juha, että se tekee tollaisia juttuja. Okay. Mutta tässä on nyt just se, niin mun menee kylmät väreet siinä ihan vaan, että kun meillä on jotain, niin kuin, että me sanotaan, että me ollaan jotain, niin sanat on helppoja. Mutta sitten, että se on mietitty ja se on viety rakenteisiin. Tämä on nyt sitä, miten kulttuuriin rakennetaan. Että se ei ole vaan puhetta, Kyllä. vaan se on tekoina ja se tulee heti. Et toki tuossahan vielä, jos haluatte viedä eteenpäin, niin jokaisen rekrytointihaastattelun jälkeen annatte, ja voi olla, että annattekin, että kun Minna tulee rekrytointihaastatteluun, niin sitten sen haastattelun jälkeen annetaan kauniisti ja rakentavasti palaute, missä sanotaan jotain hyvää siitä haastattelusta, mutta sitten myös, että Minna, että sä puhuit vähän päälle, kun me esitettiin kysymyksiä. Että se on, siinä pääsee vielä siihen, että se tulee heti siihen. Ja silloin taas se, että jos se ihminen kestä sitä säälimätöntä avoimuutta, niin silloin se saa sen kulttuurin tosi nopeasti. Ja varmaan teettekin näin, mutta osin tehdään, joo. Mutta on tarinallisesti vielä kans makee. Ja sitten kun se tulee ekana päivänä, niin sitten me kuullaan vielä toi, niin aika siistiä. Mulla on semmoinen mielikuva, että siis mähän pidin haastattelun autosta, koska oman haastatteluni siis, koska verkko oli mennyt ja autossa oli toimiva verkko, koska niin kuin nykyään autoissa on siru, niin sillä voi ajaa paikkaan, missä antennit oli pystyssä tai verkot oli pystyssä ja istuin siellä sitten 2 tuntia haastattelussa syksyn. Huurussa. Ja nimenomaan syksyn pimeänä hetkinä varmaan vaikutti tosi normaalilta. Mutta oli hyvä keskustelu. Ja mulla on semmoinen mielikuva, mä en aidosti ihan muista, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että siellä olisi kyllä tullut myös se palaute. Joo. Ja nimenomaan just noin, että oli tavallaan sitä positiivista, mutta oli myös sellaista, että mä jäin vielä miettimään tämmöistä, kun sä sanoit tai toimit noin. Joo. Ja se jatkui se keskustelu siitä vielä. Mutta tämä kertoo ehkä siitä, nyt tullaan siihen Juhan mainitsemaan ihmiskäsitykseen, että miten vaikka se on säälimätöntä avoimuutta, mutta miten se voidaan tehdä toista kunnioittaen ja äärimmäisellä lempeydellä mun mielestä. Koska mulla on jäänyt siitä mieleen lempeys, vaikka siellä oli tosi vaikeita niin kuin kysymyksiä. Ja nämä ihmiset ei ole mitään HR-ammattilaisia. He on niitä ihmisiä, jotka tekee arjessa ihan sitä käytännön työtä. Ja he oli tosi hyviä. Ja se oli sellainen niin kuin hurja juttu. Mutta sitten se aamiainen, niin itse kun menin ja kun nyt meille on tullut sit muita, niin heidän ei tarvitse kertoa salaisuutta. He vain kuuntelevat. Niin, että uusi ihminen ei. Niin. Että me ei nyt tiedetä, mikä se oli se. Joo, se on ehkä vähän, se on aika rankkaa, jos pitäisi heti ensimmäisessä kertoa. No pikkusen pehmennetty sitä kuitenkin. Joo, kyllä. Joo, okay. Mutta se on ollut tosi kiva. Ja ihmisethän siis kertoo huikeita, siis oikeasti sellaisia, että kerroitpa tuon. Että oikeastiko. Juuri juuri näin. Ja se on mun mielestä aika hienoa, koska siinähän syntyy myös se luottamus. Ja taas jos puhutaan kulttuurin niin kuin kulmakivistä, niin luottamushan on yksi niitä. Koska ethän sä voi avointa kulttuuria rakentaa mihinkään suuntaan, jos sulle ei ole luottamusta. Ja avoin kulttuurihan ei tai luottamuksen kulttuurihan ei rakennu, jos ei ole avoimuutta. Kyllä. Että sehän on niin kuin mieletön dialogi ja semmoinen niin kuin kehä. Kyllä. Mutta se on just näin, että se luottamus rakentuu avoimuudesta ja avoimuus sitten vaatii luottamusta. Kyllä. Että se on todella, todella tärkeää. Mutta joo, kyllähän siinä niin kuin tavallaan toi luottamuksen rakentaminen, sen psykologisen turvallisuuden mainitsit tuossa aikaisemmin, että puhuisin pelkästään turvallisuuden tunteesta, mutta se psykologia meillä on hirveän tärkeää, että esimerkiksi meillä
viime perjantaina just oli, meillä on tämmöinen kotipsykologi, ihan ammattipsykologi, joka käy meillä käytännössä säännöllisen väliajoin, se käy keskusteluttamassa meitä. Meillä on pyöreä rinki siinä, pyöreä pöytä ja rinki, ei siinä pöytää, mutta rinki siinä ja voi myös totta kai online osallistua. Mutta käsitellään teemoja, jotka kumpuaa sieltä arjesta, nostetaan niitä esille ja jutellaan. Puhutaan asioista. Ihan tällaista suomalaista perusjuttua, että puhutaan asiasta, eikö vaan? Joo, ihan klassinen. Klassinen niin kuin suomalainen tilanne. Siinä on ollut niin kuin jännä taas huomata, jos sitä vähän tälleen niin kuin observoi, kun mä koen kuitenkin olevani vielä uusi, vaikka nyt talossa ei ole jonkun aikaa ollut, niin musta on ollut jännä huomata, ja kiitos Ullalle, joka meillä tätä keskusteluttamista tekee, että on jollain tavalla onnistuttu myös siinä, että esimerkiksi kaikki tietää, että ICT-markkinassa vuosi 2024 on ollut tosi vaikea. Niin jo heti melkein alkuvuodesta käytiin semmoista keskustelua. Siis ihmiset sanoo, että jos mulla ei olekaan töitä, niin mikä mun arvo on? Mitä toi mun kollega ajattelee musta, jos mä olen täällä ikään kuin niin sanotusti penkillä. Ja sitten taas myynnin puolesta voit todeta, että mikä mun arvo on, jos mä en saa kauppaa. Että miten te muut näette mut. Ja ne oli äärimmäisen niin kuin hyviä. Ja tullaan taas siihen niin kuin avoimuuden ja luottamuksen kehään. Ja mä oon ihan varma, että tämmöisiä keskusteluja kyllä käydään monessakin organisaatiossa. Mutta käydäänkö niitä koko organisaation voimin? On nyt ehkä se toinen asia, vai onko ne tiimit ja pieni semmoinen niin kuin, ikään kuin luottamuksen kupla? Ja mä vähän haastan sun positiivista ihmiskäsitystä tai organisaatiokäsitystä, että noita keskusteluja käydään. Noi on ajatuksia, jotka jokaisella on mielessä, mutta pystyykö ne käymään niitä siellä niin kuin työpaikalle, se niin kuin lähitiimin kanssa? Mä uskon, että ne on enemmän vaan, ne jää ihmisille ajatuksiin, ne jää yksin niiden kanssa, koska niin kuin isossa osassa suomalaisia organisaatioita. Totta kai on pahinta. On se jää yksin. Niin on. Ja kun noi on ihan luontaisia asioita, noi tulee mieleen. Kyllä. Niin nyt se, että jos niitä puretaan yhdessä, niin se on tärkeää, mutta sitten se ei saa johtaa tietenkään siihen, että nyt me ymmärretään ja kaikilla on huoli ja sitten sun ei tarvitse tehdä asialle mitään. No just näin. Sitten siinä pitää olla, että se ei saa olla vaan se, että no niin, nyt mä oon sanonut, että mulla ei ole töitä ja mä oon tosi huolissani tästä. Tai nyt mä oon sanonut, että mä en saa myyntiä, tuntuu, että se on vaikeaa, niin that's it. Vaan sitten siihen tulee, että no mitä me tehdään sille. Kyllä. Ja se on niinku, ja tää on niinku usein just se, mikä mun mielestä niinku tähän niinku avoimuus, läpinäkyvyys, tarinaan ikään kuin liittyy, että me voidaan kertoa vielä sieltä ylhäältä tosi paljon. Mutta ollaanko me sitten niinku kiinnostuneet siitä, että no miltä se susta tuntui, minkälaisia ajatuksia se herätti sussa ja mitä sä ajattelit tehdä sille. Että se ei vaan ikään kuin se, että no nyt me ollaan sitten tosi kaikki huolissamme. Niin, ja sitten ollaan vaan, ja sitten otetaan iso hali ja sitten on ihanaa. Ja sitten mikään ei muutu. Mulla itse asiassa tähän liittyen nousi semmoinen kysymys, mistä me ollaan paljon puhuttu myöskin meillä, koska meillä, että on se kulttuuri, niin kolikon toinen puoli on myös se, että rakennetaan bisnestä. Ja kaikki tekee asioita ihan aidosti ja ottaa sen vastuun ja ymmärtää myös sen tilanteen, että organisaatio toimijakseen tarvitsee maksavia asiakkaita ja jatkuvuutta, eli hyvää palvelua, jotta asiakkaat haluavat jatkaa siellä. Ja monesti sitten kun katsoo tämmöistä kulttuurikeskustelua, on se nyt sitten avoimuutta ja luottamusta, niin se on vähän niin kuin oma saarekkeensa ja sitten oma saarekkeensa on se bisneksen pyörittäminen. Ja nämä ei oikein tunnu niin kuin keskustelevan keskenään, että joko sulla on hyvä kulttuuri ja semmoinen, missä kaikilla on kliffaa, tai sitten sulla on sellainen kulttuuri, missä tehdään bisnestä. Mutta että nämä olisikin niin kuin ikään kuin toisiansa positiivisesti ruokkivat. Niin miten nyt, onko tämä vaan mun tämmöinen niin kuin ihan duubio tai joku hahmotelma, mutta me ollaan Juhankin kanssa tästä paljon puhuttu. Minä sä kuvasit juuri dilemman, jonka niin kuin ympärillä mä kirjoitin tulevaisuuskyvykäs organisaatiokirjan. Se lähti just tosta, että kun on katsonut maailmaa, niin siellä on just tämä näin, niin kuin menestyvät organisaatiot, niin joko näitä tämmöisiä, mä kutsun niitä niin kuin high performance organisaatioiksi, jotka on tämmöisiä kaikki irtiosakeyhtiöitä, tai sitten tämmöiset niin kuin high care, syvästi välittävät organisaatiot, jotka on tämmöisiä Oy hyggeabeita. Ne voi menestyä molemmat, mutta että se kaikki irtiosakeyhtiö, niin se ei voi määräänsä pitempään menestyä. Sitä ruuvia ei voi
vääntää, niin kuin, että jossain kohtaa sä et saa ihmisestä enää enempää irti, että se niin kuin tie on kuljettu. Kyllä. Ja sitten tämä hyggeily, se, että meillä on ihanaa, kivaa ja fantsuu, niin kuin hän kärjistäen, niin se, jos me saataisiin siihen keskusteluun se, että meidän pitää olla tavoitteita, ne on liiketoiminnallisia tavoitteita, me ollaan kuitenkin olemassa täällä sen takia, että me rakennetaan hyvää bisnestä, menestytään, niin siihen kun me lisättäisiin vähän sitä high performance-ajattelua, sitä vaativuutta, niin se sekä että maailma olisi se täydellinen. Just näin. Ja just tässä niin kuin se suuri haaste mun mielestä kulttuurikeskusteluissa on, että se tuntuu semmoiselta, niin kuin otetaan halia, ollaan ihania. Sitten se niinku, sit sieltä business niinku jargonissa menee semmoiseksi HR pelleilyksi. Sitten taas niinku se toinen maailma on sitten se, että niinku, hirveän monet näistä hyggefirmoista, niin ne on perustettu niinku antiteesinä sille niinku kovalle maailmalle. Just niin näin. nyt se totuus ja se niinku tulevaisuuskyvykkyys on siinä, että me katsotaan koko ajan, että me ollaan sekä että me ollaan vaativia ja me ollaan välittäviä. Just ne, ja vaatiminenhan on välittämistä. Se on niin kuin nimenomaan. Ja se, että meillä on tavoitteita, se, että me halutaan jotain, se, että me puhutaan rahasta. Jos niin on organisaatio, jos ei uskalleta puhua rahasta, niin se voidaan ruveta sammuttelemaan valoja, koska ei se, niin kuin, ja mä uskon, että teilläkin kuulostaa niin kuin semmoinen, tämä kuulostaa niin kuin joku. Ja sitten kun ihmiset kuulee ne tietystä näkökulmasta, niin toi kuulostaa semmoiselta, että istutte jossain piirissä ja niin kuin jaatte, niin kuin laitatte postitte toistenne selkää, kuinka ihania te olette. Välillä halataan toisiamme. Niin. Mutta jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin siellä puhutaan myös. Ja se säälimätön avoimuus tarkoittaa sitä, että nyt saatana pitäisi tehdä vähän pojat bisnestä ja tytöt myös. No Juha, kerropas, kun meillähän on siis ihan näkyvissä tämmöinen tietty luku seinillä, näyttötauluissa. Joo. No ehkä mä johdatan palaan tuohon kyllä, mutta tavallaan johdatan sen sitä kautta, että mitä tässä on keskusteltu. Niin totta kai tämä on niin kuin liiketoimintaa, bisnestä, mutta me halutaan rakentaa se nimenomaan sillä tavalla, että siellä niin kuin se ihmiskäsitys on taustalla ja sitä kautta me saadaan se porukka ensinnäkin niin kuin keskustelemaan ja sitten me saadaan se tietyllä tavalla tuntemaan toisensa paremmin. Ja sitten kun me on päästy siihen pisteeseen, että tietyllä tavalla se arki on, en käytä nyt sitä hykkeä, mutta se arki on niin kuin toimiva ja se on mukava ja se on turvallinen. No niin, tämähän tulee johtamaan siihen, että me ollaan kuitenkin sitten IT-konsultti, me tehdään asiakkaan kanssa arkipäivässä duunia. 99% meidän ajasta menee siihen asiakastyöhön. Ja sitten 1% on siellä sitä, millä me rakennetaan sitä taustaa. No niin, miten tämä vaikuttaa siihen asiakkuuteen? Niin tämä vaikuttaa just siten, että me pystytään hyvinvoivia ammattilaisia viemään meidän asiakkaiden tiimeihin, meidän asiakkaiden ratkaisuja rakentamaan. Ja siellä he toteuttaa tätä samaa ajatusta siitä, että okei, me ollaan säälimättömän avoimia myös siellä tai radikaalin avoimia, mutta me tuodaan sitä omaa substanssiamme siihen pöytään. Ja täältä tulee se ajatusketju siitä, että kun meillä on hyvinvoiva turvallisuuden tunnetta kokeva työntekijä, se tuottaa hyvinvoivia asiakkaita ja kun meidän asiakkaat voi hyvin, niin se tuottaa firmalle sen fyrkan ja sen fiffen. Ja se ketju on niin kuin siinä mielessä sieltä olemassa. No niin, ja nyt sitten se mittari, ehkä käytetään sitä termiä, niin mitä me mitataan lopulta, niin meillä on tällainen jaetun johtajuuden mittari. Ja se on kuvaus siitä, että me pyritään saavuttamaan, niin kuin konsulttiyritys ollaan, niin me pyritään tietyt asiakastyön osuudet saavuttamaan. Jos on sen mittarin alapuolella, niin silloin käytännössä sulla on ehkä mennyt liikaakin aikaa sen niin kuin, työyhteisön rakentamiseen ja sen organisaation rakentamiseen, tai sitten ehkä jopa joissakin tapauksissa on saatettu käyttää, no ihan mihin sattuu nyt onkaan mennä. Tai sitten jos sä oot koko ajan sen mittarin yläpuolella, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että no nyt sä oot ihan liikaa siellä asiakkuudessa ja sulla ei ole mitään niin kuin muuta elämää, kun sä teet pelkästään sitä, ja sekään ei ole hyvä. Eli siihen jaetun johtajuuden lokerikkoon, siihen viitekehykseen, kun me päästään jokainen, niin silloin meillä menee hyvin. Se on tasapaino siinä asiakastyössä, tasapaino siinä itsensä kehittämisessä, firman kehittämisessä. Rehellisyyden nimissä ja säälimättömän avoimuuden nimissä ei me aina onnistuta siinä. Me haluttaisiin, että mahdollisimman moni olisi siinä lokerikossa, mutta ei siinä meillä kehittämistä vielä. Mutta meillä ei ole kuitenkaan semmoista, mikä omalla uralla on tosi monessa organisaatiossa IT-maailmassa tullut vastaan, että
utilisaatio tappii, mielellään yli 100 pinnaa. Että mielellään siellä Niin, vaan 120 pahdat. pinnaa. Ei se ole konsultti eikä mikään, joka Joo. No, nimenomaan. Kyllä. Niin meillä nimenomaan se on sitä, että siellä on tilaa sille. Koska ihan turha puhua jaetusta johtajuudesta, jos sille ei ole aikaa. Joo. Ja siis, mutta tärkeintä on myös sit se, että jos siellä se joku on koko aika alle, niin sitten silloin on seuraamuksia. Että se ei sitten vaan jää siihen, että no voi hitsi. Ensi vuonna sitten. Joo. Palataan nyt. Niin, se on tosi tärkeää, mutta onpa upea kuulla, että se on myös se ylimenevä asia, niin johtaa keskusteluihin. Ja mä uskon, että se on aika kuulostaa dialogiselta toiminnalta ja siitähän se kaikki lähtee. Joo. Ja sittenhän toki pitää niin kuin hyväksyä myös se, että on aina niitä hahmoja, niin kuin jokaisessa organisaatiossa, jotka palaa sille työlle niin paljon, niitä pitää koko ajan vähän niin kuin vetää sieltä, että tulepas nyt tänne päin. Ja en sanoisi, että on niin päin, että pitää työntää sinne, että kyllä niin kuin, ainakin meillä se jengi on sellaista, että nimenomaan se tunnistetaan, mutta se tulee sen niin kuin yhteisomistajuuden kautta, että kun jokainen tietää tavallaan sitä kauttakin sitä omaa vastuuta. Palaan ehkä vielä, tähän liittyy varsin paljon myös se niin kuin tämän radikaalin avoimuuden ja sen jaetun johtajuuden. Mihin tämä niin kuin johtaa, niin mehän haetaan tällä myös sitä sitoutumista sillä tavalla, että meidän asiantuntijat sitoutuu meihin toisaalta niin kuin firmana, meihin työyhteisönä, mutta erityisesti niin sitoutuu siihen asiakaskeisiin ja siihen asiakkuuteen. Ja me saadaan tosi paljon hyvää palautetta siitä, että just se itsekkäästi asiakkaan asialla, joka on sitten toinen tarina, mutta kuitenkin tämä malli johtaa siihen, että myös meidän asiakkaat rakastaa meidän tyyppejä. Ne kokee sen niin kuin positiivisen asiana kaiken tämän, mitä täällä taustalla tapahtuu. Mutta ei Joo, sano vaan. niin ei ikään kuin, tai se asiakkaasta huolen pitäminen, niin sehän tapahtuu sen takia, että he haluavat, että taitopilvelle käy hyvin. Että se täytyy siihen, että sä et voi niinku ohittaa koskaan sitä yritystä siinä. Että ei se suoraan rakastu siihen asiakkaaseen, vaan se rakastuu taitopilveen ja haluaa edistää taitopilven asiaa siinä asiakkuudessa. Ja se tapahtuu ton rakenteen kautta. Kyllä, ja jos jonakin päivänä käviskin niin, että se tietty asiakkuus, missä nyt on tehnyt pitkään duunia, jos se loppuskin. Konsulttin liiketoiminnassa siellä on aina elinkaari kuitenkin. Kotisatama on turvallinen työyhteisö, johon voi palata ja sitten siirtyä seuraavaan hetken päästä. Meillä puhuttiin itse asiassa edellisessä jaksossa tuon Kiukka Antin kanssa tästä itsekkäästi asiakkaan asialla, mutta se mitä siinä ei huomattu nostaa esille ja nostan sen nyt oikeastaan, kun Panu kommentoit että ihminen tekee nimenomaan taitopilven vuoksi hyviä asioita asiakkaalle, niin meillä on myös tämä asiakkaan kukoistuksen halu. Eli taisinpa edellisessä jaksossa juuri sanoa, että jos me emme löydä itseämme sieltä, että me toimitetaan sellaisia asioita, jotka tuottaa liiketoiminnallista arvoa, niin me ollaan jotenkin niin kuin väärässä paikassa. Ja se on mun mielestä semmoinen hieno asia myös nimenomaan IT-ihmisille, että he ovat liiketoiminnallisesti ajattelevia. Ja se tulee ehkä nyt siitä kulttuurin ja bisneksen sellaisesta niin kuin, yhteisestä käsikädessä kulkemisesta. No hei, me ollaan nyt puhuttu kohta 3 vartin verran, vähän rouhastu vartteja tässä avoimuudesta. Niin mulla olisi vielä oikeastaan sellainen kysymys, että oikeastaan niin kuin vähän molemmille myös omaa historian peilata, että missä menee avoimuuden raja työyhteisössä? Vai onko sellaista? Mun mielestä ainoa raja on siis niin kuin yksittäisen ihmisen yksityiset asiat. Ja sitten tässä on se mistä mä jo aikaisemmin sanoin, oli se, että siinä avoimuudessa se raja on siinä, että ihmisten kantokyky on erilainen. Ja meidän pitää olla varmoja siitä, että me ikään kuin autetaan sit myös sitä ihmisiä käsittelemään sitä tietoa, jonka he saavat. Että ei me jätetä siihen, että nyt näyttää siltä, että yritys on menossa yrityssaneeraukseen. Ollaan oltu niin kuin raadollisen rehellisiä, avoimia, ja sitten me jätetään ne ihminen keskenään miettimään tai yksin miettimään sitä. Että siihen niin kuin avoimuuteen pitää vahvasti niin kuin lisätä sitä dialogisuutta. Että se raja menee siinä, että me pidetään huoli, että ihmisillä on kyky käsitellä ja niin kuin ymmärtää sitä dataa, mitä me saamme.
että se on musta se, niin kuin, ne on ne kaksi asiaa, mitkä mä niin kuin näen vaaroina, mutta ihmisten yksityisiä asioita tai esihenkilöille kerrottuja asioita tai jotain muita, niin ne on tietenkin aina niin kuin pois avoimuuden niin kuin siitä tarinasta ja sitten se, että varmistetaan, että ihmisillä on kyky ja mahdollisuus käsitellä ja ymmärtää ne asiat niin kuin laajasti. Joo, hyvin sanottu, koska sitä allekirjoitan täysin tuon. Meinasin käyttää sitä henkilökohtaisuus-sanaa tuossa samasta asiasta, että vaikka pyritään siihen, vaikka mä sanoin tuossa aikaisemmin, että pyritään niin kuin tuntemaan toisemme paremmin, jotta se kantaa ja tuo hyviä asioita niin kuin pitemmällä juoksulla, niin totta kai sitten taas ihan täytyy kuitenkin raja vetää johonkin. Se on semmoinen häilyvä asia, että se on jollekin raja on tuossa ja jollekin se on tuolla. Mitään sellaista, mä tykkään tuosta sun ajatuksesta, se hykke versus se niin kuin business-ajattelu. Hykke versus raivobisnes. Raivobisnes on aika hyvä. No kaikki irti osakeyhtiö, mutta tähän asti on raivobisnes. Joo. No keksitään tällaisia hyviä uusia termejä. Niin, siellä hykkepuolella ja sen niin kuin henkilökohtaisuuden nimissä niin ei voida ihan kaikkea asioita tietysti tuoda esille. Ja itse asiassa niin kuin esimerkinomaisesti, totta kai kun kyllä meilläkin niin kuin, esihenkilörooli on. Mulla on siis toimarina, mä oon kaikkien esihenkilö, ihan siis juridisistakin syistä. Mutta sitten vaikkapa puhuttiin niistä Slack-keskusteluista. Mä en voi ottaa kantaa tiettyihin asioihin Slack-keskustelussa, jos siellä avoimuuden nimissä keskustellaan sellaisista asioista, joissa puhutaan vaikkapa terveysasiasta. Niin mähän en voi esihenkilönä sellaisiin asioihin ottaa kantaa. Ja sitten taas siellä raivobisneksen puolella, niin läpinäkyvyys esimerkki on se, että käytännössä vaikkapa meidän niin kuin tuloksen ennustaminen nyt 4 kuukauden tai 6 kuukauden päähän, niin se on täysin läpinäkyvää. Mä huomenna tätä kun nauhoitetaan, niin huomenna tiistaina mä kerran kuukaudessa teen esityksen, jos mä kerron, että 4 kuukauden päästä meidän tulos näyttää tolta. Ja se on taas sitä läpinäkyvyyttä joku tulee sen bisneksen puolelta. Mutta siihen liittyy just sit se, että jos niin kuin hirveän monet organisaatiot on tosi niin kuin avoimia niin kauan kuin menee hyvin. Mutta sitten kun se rupeaa niin kuin sakkaamaan, niin sitten yhtäkkiä hiljennetään. Ja sitten se syyt voi olla mitä vaan. Et siellä voi olla tarina, että no emme voida kertoa, että me ihmiset joutuu paniikkiin, ne rupeaa lähteä pois. No onko se sitten reilu, että sitten niinku 2 kuukauden kuluttua sanotaan, että meillä on YT ja ihmiset ei ole voinut varautua siihen. Tai ne ei ole voinut osallistua siihen miettimään, että no miten me vältetään ne. Mitä voi tehdä. Niin se, että sitten ne ei saa niinku, että me ei saada hiljentyä sitten, kun tulee vaikeaa. Mutta sitten jos niitä tosiaan, nyt mä palaan taas siihen mun äskeiseen puheenvuoroon, niin että sitten jos ne luvut näyttää 4 kuukauden kuluttua huonolta, niin sitten meidän pitää avata se dialogi, että hei, jos sua askarruttaa joku, niin tuu kysymään. Tuu mua kohti ja mä oon läsnä ja mä oon tavattavissa tai kysy joltain muulta. Niin se olisi niin kuin äärimmäisen tärkeää. Että jos siellä on, just tämä avoimuus on se, että nyt niille on kerrottu kaikki, että pärjätkää sillä. Niin. Että se ei saa mennä siihen, mutta ei teillä varmaan meekään, mutta hirveän monessa organisaatiossa se menee siihen. No on kerrottu. Joo, ei kyllä siellä on tavallaan se sekä hyvinä että huonoina päivinä, niin siellä on tavallaan ne mekanismit ja niin kuin askelmerkit sille, että jos menee hyvin, niin mitä se tarkoittaa, jos me ei mene hyvin, niin mitä se tarkoittaa. Ja se on kaikille tiedossa läpinäkyvää ja säälimättömän avointa. Säälimättömän avointa ei se ole aina kivaa, mutta kun eihän elämä ole kivaa. Se on myös sitä, en sano näin, mutta jotta oikeasti eletään reaalimaailmassa, niin siellä on myös niin kuin, niitä ups and downs. Näin se vaan menee. On. Ja jos ne toiset jätetään sanomatta, niin luottamus kärsii, kaikki kärsii. Nimenomaan. Meidän täytyy tulla se, oliko se nyt Clint Eastwoodin leffa, se hyvät, pahat ja rumat, niin eikö se on niin kuin aika hyvä semmoinen viestinnällinen kaava. Kyllä. Good, bad and ugly. Se on just näin. No hei, koska me halutaan jättää aina jotain pureksittavaa ja vinkkejä myöskin kuulijoille, niin yksi asia, minkä haluaisitte vinkkinä sanoa kuuntelijoille, voitte puhua joko taitopilven näkökulmasta tai sitten ihan niin kuin omasta historiasta, että tavallaan miten sitä avoimuutta voi rakentaa, minkälaisia eväitä antaisitte siihen? No mä voin aloittaa nyt, niin sit vaikutan fiksummalta, kun sit mä vien aina ne helpot sulta. Olipas se fiksu, sano ne ilmiselvät asiat. Joo, henkilökohtaisesti. Ei vaan siis, musta keskeinen juttu olisi siinä, että
että kun mä haluaisin organisaatiossa mentäisiin ihmistä kohti, niin musta niin kuin avoimuuden niin ympärillä niin olisi tosi tärkeää, että me selvitettäisiin, että mikä meidän ihmisille, että mitä ne haluaa kuulla, miten ne haluaa, että heille kerrotaan asioita, miten he haluaa osallistua. Niin sen, että ei vaan niin kuin ajatella, että avoimuus on nyt tätä, tai nyt me kuultiin, että taitopilveä tehdään noin, niin nyt ruvetaan leikkiä taitopilveä ja tehdään näin. Vaan että mennään niitä meidän ihmisiä kohti ja selvitetään, että mitkä on niille tärkeitä asioita. Missä muodossa ne haluaa sen kuulla, minkälaisen dialogin ne haluaa avata ja miten ne haluaa tulla kuulluksi. Niin se, että kysyttäisiin meidän ihmisiltä. Eikä niin kuin oleteta, että ne haluaa näin tai noin tai jossain tehdään tuolla tavalla, niin kopioidaan sieltä, vaan rakennetaan meille sopiva ja meidän ihmisiä palveleva niin kuin dialoginen kulttuuri. Tämä on vähän hähmäinen, mutta kyllä siinä on jotain konkretian poikasta siellä. Ihmisiä kohti. Se on hyvä. Mites Juha? No nythän sä veit multa sanat. Mutta ehkä täydennän sillä tavalla, että jos me ajatellaan niin kuin meidän syntyhistoria, niin tosiaan 2016, kun tämä firma on perustettu, niin ne 3 asiaa, se säälimätön avoimuus, se jaettu johtajuus ja se yhteisomistajuus on ollut sieltä lähtien. Ja siinä mielessä ei voi sanoa, että se on niin kuin helppoa ollut, vaan kun se on sieltä syntymästä lähtien tavallaan rakentunut, niin me on kasvettu tähän ja tavallaan se kehitys kehittyy, kasvutarina jatkuu. Meidän on vaikea palata mihinkään niin kuin vanhaan sellaiseen niin kuin rakenteiseen organisaatiomäskiin, joka on niin kuin tyypillistä tarinaa. Ja mä niin kuin ehkä viestinä sanoisin, että ehdottomasti niin kuin uudet yritykset, mitä perustetaan, niin tässä on hyvä malli, jota kannattaa niin kuin, totta kai sitä aina niin kuin sovittaa ja jalostaa, mutta kuitenkin niin kuin lähtökohtaisesti näiden 3 teeman kautta lähteä rakentamaan. Ja sitten taas ehkä tällaiset niin kuin perinteisemmät jo pitkään toimineet yritykset, niin toi miten niin kuin kuvasit sen niin kuin, mitä ne ihmiset ajattelee ja miten me saadaan sitä niin kuin pienestä tiimistä ekana lähtemään se juttu, miten sitä laajennetaan niin kuin isompaan mahdollisesti yksikköön tai mikä se koko luokka siellä sitten onkaan, mutta pienestä liikkeelle. Niin se varmaan sitten olisi niin kuin semmoisen perinteisemmän yrityksen niin kuin polku lähteä niin kuin rakentaa tätä juttua. Mutta kyllähän se vaatii sitten ihan just taas säälimättömän avoimesti. Kyllä se vaatii yrityksen johtajistolta aika paljon. Se vaatii sitä, että sä joudut luopumaan tietystä kontrollista. Ja kun kontrollista luopuu, niin se on kuulkaa vaikea. Sitä polkua on käyty. Niin ja sitten jos ikään kuin altistaa itsensä myös niin kuin sille haastolle ja avoimuudelle, niin sä et vielä siinä luopu kontrollista, mutta et jos se vaihe on kova. Jo pelkästään se vaihe, ja saati sitten, että hyppäät siihen, että et sä kontrolloikaan enää kaikkea. Niin. Kyllä. Mun täytyy sanoa, että mun sydän vähän niin kuin läikähtelee täällä. Tietysti mulla on semmoinen etulyöntiasema, että olen ollut kuuntelemassa jaksot 1 ja 2. Te ette vielä, koska tätä nauhoittaessa ne eivät ole tulleet julki, mutta me puhutaan kuitenkin teknologiayrityksestä ja niin kuin kontekstista tässä taitopilven kontekstissa, niin mä voisin oikeastaan tähän tiivistää se, mitä te sanoitte, kun sä sanoit ihmistä kohti. Ja sä sanoit nimenomaan sen, että pitää ottaa aika isoja harppauksia sieltä johtajistosta ja luopua kontrollista. Niin ihmisyys on aika lailla kaikki. Ja kun me ollaan puhuttu ensimmäisessä jaksossa systeemiajattelusta, ja toisessa jaksossa me on puhuttu siitä, että miten niin kuin teknologia edellä voi mennä niin kuin tosi lujaa väärään paikkaan. Molemmissa on loppukaneettina ollut se, että ihminen on kaikki. Ja tähän on ehkä hyvä päättää tämäkin, että kyllä niin kuin, vaikka kuinka ollaan työelämässä niin ja missä kontekstissa, niin yllättäen asiakkaat ja työntekijät ja me kaikki ollaan ihmisiä ja sen mukaan on niin kuin hyvä ajatella, että miten haluaisi itseään kohdeltavan, niin sitä on hyvä tehdä myös muiden kanssa. Hei, kiitos. Ihan loistava keskustelu, herätti varmasti paljon ajatuksia. Taitopilven malli on nyt aika raadollisesti nähtävissä tässä ja Juhallehan voi soittaa ja jutella tästä aiheesta lisää. Ja Panulle voi soittaa silloin, kun haluaa, että pistetään vähän niin kuin hommaa pakettiin siellä kulttuurin kanssa. Sä tuut kuiskailemaan. Nimenomaan. Kiitos, että sain tulla. Kiitos. Hyvä. Oli tosi hyvä keskustelu. Kiitoksia. Kiitoksia.
Kiitti.